Moikka Tuisku. Kohta lähdetään hiihtelemään tonne ulos, mutta sitä ennen vähän käydään läpi, että mitä vaatteita me laitettais päälle, niin siellä on kuitenkin aika kylmä. Lähdetään siitä, että ensin on hyvä olla siellä ihan alin kerros, niin tämmönen aluskerrasto. Ja sitten tietysti lämpimät sukat myöskin jalkaan. Niin ei varpaat palellu. Sitten me voitaisiin katsoa täältä, mitä muuta me lähdetään sitten sen jälkeen laittamaan päälle. Niin tietysti laitetaan hyvät tuulenpitävät ja hengittävät housut jalkaan. Sitten seuraavaksi takki päälle tietysti. Se on myöskin edestä tuulenpitävää ja sitten selästä niin sitten hengittävää myöskin, että ei ole liian hiostava. Takki päälle. Sitten laitetaan kaulaan tänne kaulahuivi. Pitää kaulan hyvin lämpimänä ja ei pääse tuuli tästä kauluksesta sisään. Ja tietysti ihan lämpimämmällä kelillä ei välttämättä tarvii, mutta kylmillä ilmoilla tosi hyvä. Ja sitten tämä voi myös vetästä sitten siihen korvienkin päälle vähän ylemmäksi, jos siltä tuntuu, että korviin käy vähän tuuli. Sitten voitaisiin laittaa vielä tähän takin päälle liivi. Sullakin näyttää olevan liivi päällä jo. Jos on vähän viileempi, niin se on ihan hyvä tää liivi. Niin saadaan vielä tosta vähän keskivartalo pidettyä lämpimänä. Ja liivi voi sitten helposti ottaa myös pois, jos siltä tuntuu. No niin, ja sitten pipo päähän. Ja pipon on hyvä olla kans lämmin. Ja siinä on hyvä, jos siinä on vaikka tämmönen fleece-vuori tai joku vielä tässä. Niin ei tuuli pääse läpi tosta. Ja sitten korvat pysyy lämpimänä. Sitten me laitetaan vielä hanskat käteen. Ja sormet palellu. Sitten aletaankin olemaan valmiita. Eiköhän lähetä ladulle.